Oikea puolen käytävä. Kolmas avio oltaja sun huoneen. Noin, keskellä. Saarisveys. Saarisveys. Ja koko kristo liikutaan vähän. Tätä pystyy, tätä pystyy. Tällä. Suoraan edes! Okei! Okay. Suoraan edes, tuo oven takan! Oikea! Kilpimies polvilleen vai? Siellä on jotain patjoja tulee nyt alas. Siellä on ukko, siellä on ukko! Katse. Avaatko? Vasemmalle. Sitten vasemmalle. Nyt. Assault 1, kuuluuko? Te jäätte kuolijaksi. Aha. Pakasti se vahingossa. Okei. Okei. Nopeasti vaan. Perä. Nopeasti koko porukka! Älkää liian. Porukka. Vasen. Lääkintämies, hoidetaan haavoittuneet.